Ja näin. Autokilpailu Ilvasta. No niin, tilanteita taas. 20 taitaa olla tuo, joka ja nyt nostaa tähän kuuluttamalle kutonen 9, 25 ja 20. Ja sitten 251 viimeisenä tässä. Kutonen vetää lentaa. Ja Kimi otti tuossa hienosti sisäkautta ohi. Meneekö liian kova? Ei, kyllä. Siinä se Kimi teki hienon peliliikkeen ja nyt pääsi sitten 26 kävi nyt sitten tuolta pihalla ja sen seurauksena oli yhtäkkiä L-linja listassa viimeisellä. Ja lisälenkillä käy 3 viimeistä autoa nyt. Nyt Kimi yrittää saada kiinni noita musta-oransseja ja matka. Pysy vaan siinä asfaltilla niin voivat auttaa. Ja tähän kuuluttamalle kutonen 69. Eli Rasmus Ykkönen ja Topi Ryynänen ja nyt sitten 20 Kimi. Ja nyt tulee 21 ja 7 yhdessä. Ja sitten 25. Topi Ryynäsen johdossa mennään ja Topi taitaa mennä sisälle kyllä. Ja Rasmus numero 69 kouttaa siinä vaiheessa ohi. Samoin Kimi menee lisälenkille. Mutta Rasmus ei ole tällä lisälenkkiä tuolla. Rasmus siinä ja sitten Kutonen Topi Ryynänen perässä. Nyt kuuluu, että Rasmus on käynyt kaatelemassa. No niin kuin näkyy, niin meni pihalle tuostakin, että Rasmus saa L-miikan taas 100 varmasti. Liikaa liikettä. Ja pitäisi pysyä asfaltilla. No niin, ja nyt varmaan Rasmus menee lisälenkille kyllä, ja sitten Kutonen, eli Topi Ryynänen pääsee siinä vaiheessa ohi. Ja maalilinjalla Topi näin, sitten 69, eli Rasmus, ja sitten tulee Kimi, ja Kimin jälkeen